Tervetuloa takaisin kanavalle. Tässä jaksossa paneutetaan vähän sellaiseen ohjelmasuunnittelun osa-alueeseen kuin että miten eri liikkeet soveltuu eri mittaisille toistoalueille. Mutta edellisellä videolla puhuttiin siitä treeniohjelman muokkaamisesta vaihteleviin viikkoaikatauluihin. Ja siinä mainitsinkin, että pelkkä liikeluettelo ei oikeastaan vielä ole kauhean informatiivista, mitä tulee siihen treeniohjelmaan. Totta kai se vähän kertoo, minä päivinä treenataan mitäkin lihasryhmää, mutta siellä on vähän oleellisempiakin muuttuja mun mielestäni. Eli usein mun ohjelmasuunnittelun hierarkia on tämän näköinen. Ja ihan ennen kuin mä edes aloitan tämän, niin mulla on mielessä se, että millaisella progressiolla me sitä treeniohjelmaa toteutetaan. Eli se on tavallaan niin kuin tätä ennen tehty sen suhteen päätöksiä. Joskus se tehdään sitten ehkä täällä jossain väleissä vielä, mutta se tehdään kyllähän kärkipäässä. Se tässä vielä mainittakoon. Varsinaista treenien rakentaminen lähtee usein siitä liikkeelle, että mulla on sellainen liikekategoria ensimmäisenä mielessä, joka kertoo, että minkä tyyppistä liikettä minäkin päivänä, missä kohtaa sitä treeniä me tehdään, mikä lihas siinä kohtaa saa rasitusta mistäkin kulmasta. Eli se voi tarkoittaa esimerkiksi, siinä on jonkunnäköinen kyykkyliike, se voi tarkoittaa, että siinä on ehkä vaan jonkunnäköinen alakroppaliike ylipäätään. Eli tämä voi olla niin kuin laveampi tai täsmällisempi tuo kategoria riippuen siitä ihan ohjelmasta sitten, mikä mulla on mielessä, millaista mä suunnittelen. Sen jälkeen asiallista on osalle toistoalue ja sen mukaisesti myöskin RIR tai jonkunnäköinen perustuntumaindeksisäätelykeino. Sen jälkeen päästään yhdessä sarjamäärään, eli paljonko tällaisella toistoalueella toimittaessa tämmöisessä kohtaa tämä progressio vallitessa meidän olisi hyvä niitä sarjoja siellä tehdä. Onko meidän jonkunnäköinen haarukkakin sarjamäärässä INE, onko meidän vakio määräsarjoja, onko meidän klusterisarja. Ja sen jälkeen kun meillä on siellä jo progressiot kautta linjan selvillä, kun meillä on liikekategoriat, meillä on toistoalue, meillä on ponnistelu, meillä on sarjamäärä, niin siinä kohtaa vasta tavallaan se viimeinen helpoin ja hauskin vaihe monesti on se, että voidaan valita sitten täsmälliset liikevalinnat jokaisen slottiin sinne liikeohjelmaan. Mutta yksi peruste, jota mä käytän itse, kun mä mietin, että millaisia liikevalintoja mihin kohtaa sitä ohjelmasta lopulta tehdään, niin on tämä toistoalue, mikä me ollaan valittu siihen kohtaan treeniä tehtäväksi. Ja jotta tämä video nyt olisi mahdollisimman havainnollinen, niin mä oon tehnyt tällaisen melko mielivaltaisen jaon kolmeen eri mittaisen toistoalueeseen. Käytännössä mä en näin ajattele, kun mä en liikkeitä valikoisin, vaan tämä on enemmänkin sellainen jatkumo lyhyemmistä pidempiin sarjoihin. Ja jälleen korostaa sitä, että tämähän nyt koskee sitten lihaksen kasvatusta perusvoimatreeniä, ei varsinkaan mitään maksimivoimatreeniä, koska meidän nämä toistoalueet alkaa 15 sitten ylöspäin. Ja tämäkään on mikä ehdoton raja, eli kyllä perusvoimaharjoitteluakin lihaksen kasvatuksessakin, niin kyllä siinä voidaan välillä pistäytyä tuonne vielä alhaisemmille toistolukemille. Siinä ei ole mitään kun teoreettista estettä, minkä takia näin ei voida tehdä, mutta sanotaan, että 90% ajasta, varmaan ylikin 90% ajasta, ihan ravistuksena taas, niin operoidaan tuon 15 paremmalla puolella. Tämä on noin yksi valmennusasiakkaan, niin muun muassa huolestuneen tiedosteli muuta, kun hän oli aikaisemmin treenannut niin kuin 6-18 alimilla ja olikin laittanut hänen uuteen ohjelmaan sinne 15 sarjaa, että eihän 15 ole enää lihaksen kasvatusta. Mutta sanotaan, jos me tehtäisiin semmoinen 16 sarja, niin eihän se vasta siinä 6-14 muutu lihaksen kasvatuksessa. Kyllä se tekee siellä niitä tavoitteen suuntaisia asioita kyllä luultavasti ihan ensimmäisestä toistosta alkaen. Eli kyse on vaan siitä, että montako niitä täyden aktivaation toistaa mielessä sinne kertyy sen sarja ja koko sen treeniohjelman mittaan. Eli ihan mainiosti voit vaikka nelosella kasvatella lihasta, ei ole siitä kiinni. Mutta käytännön muuttujat ja tämä videon yleinen luonne huomioiden, niin aloitetaan 15, että mennään ylöspäin siitä. 5-18 väli on sellainen alue, että me voidaan kyllä olettaa, että jokainen toista ja lähes jokainen toista sarjassa on sitten kehittävä toisto. Kehittävistä toistoista oli kanavalla hetki sitten juttu tarkemmin, että se jatkaa ehdottomasti, jos tämä konsepti kuulostaa oudolta. Samoin tällä alueella muun muassa RIR-lukemat luultavasti on niin kuin jotain muuta kuin nollaa ja failurea, että siellä jätetään vähän enemmän varaa niihin sarjoihin myöskin. Sitten taas 8-12 toi on semmoinen niin kuin tavanomainen podaustoistoalue, semmoinen 3x10 kotitoistoalue, eli 10 tuntumassa tehdään suoria sarjoja. Luultavasti ei mennä ihan joka sarja edelläkään tappiin asti, että sinne jätetään pikkasen ehkä varaa ainakin ensimmäisiin. Ja tällä sarjan pituudella myöskin varmaan suuri osa toistoista edelleen on kehittäviä, eli sinne ei jää paljonkaan hukkatoistoja. Sitten taas plus 12 toistoalue, sellainen on sitten hukkatoistoja alkaa olemaan koko ajan enemmän varaa suurin osa sarjan toistoista, eli siellä tehdään sarjat myöskin oikeasti loppuun asti. Ja tämä toistoalue on totta kai sellainen myös, kun klusterisarjat tulee vahvasti mukaan kuvioihin. Ja nyt kun mä rupean tiputtelemaan näitä liikkeitä tänne seuraavaksi, niin korostan myöskin sitä, että
tämä on hyvin yleisluontoinen tapa jakaa nämä liikkeet näihin kategorioihin. Mä en läheskään koko aikaa itse noudata omassa harjoittelussani tai valmennusasiakkaiden harjoittelussa näitä minä niin kuin ehdottomina ohjesääntöinä, että näistä on poikkeuksia, mutta nämä on tavallaan se yleinen tapa, sanotaanko lähtökohtainen tapa, jolla tätä asiaa voi lähestyä, jos ei ole mitään tarkempaa tietoa henkilöstä ja omasta, omista taipumuksistaan. Eli jos mä sanoin, että pipparit sopii parhaiten plus 12 toistoa alueelle ja te saatte hyvää treeninvaikutusta niillä 5-18 toistoa, niin uskokaa sitä oma näkemystänne. Totta kai on whiteboardikin on aika rajallinen, joten mä en tähän rupea listaamaan joka ikistä treeniliikettä, mutta käydään sellaisia tunnetuimpia ja parhaimpia esimerkkitapauksia nyt tässä läpi. Jos nyt mietitään, mikä liike voisi olla sellainen klassinen esimerkki siitä, mikä parhaiten sopii näille selkeästi matalammille toistoille, niin ensimmäisenä pulle tulee siinä mieleen etukyykky. Toi on sellainen liike, jota mä sanotaan varmaan taas 95% ajasta ohjelmoin tolle toistoalueelle. Siellä saattaa harvoissa tapauksissa käydä ehkä joku joskus 8-10 toiston välillä, mutta ne on kyllä, mä en nyt yhtäkkiä pysty muistamaan yhtään ohjelmia viime ajoilta, että olisin tehnyt. En ole varmaan itsekään, olen saattanut joskus tehdä joskus ennen muinoin. Tolla alueella mä en sitä varmaan ole koskaan, tai hetkinen, mä varmaan jossain Scott Abelin ohjelmassa tehnyt sitä, kun siinä tehtiin sitä Leg 30s kuntopiiriä, mutta siinä nyt on mun mielestä käytännön kannalta muitakin ongelmia, ei ainoastaan se 30 toisto etukyykky siinä lopussa, että se voidaan ehkä väittää vähän sinne kuriositeettina pois laskuista tässä kohtaa. Mutta etukyykky aika selkeästi menee, se on tosi hyvä liike, käytetään sitä paljon, mutta se on selkeästi semmoinen, joka ei sovellu kovin pitkiä sarjoja sen takia, että sen asennon pitäminen, sen tangon kannattelu meidän hartioilla, siinä on rajallinen aika, mitä sitä jaksaa tehdä. Vaikka se olisi kevytkin paino, niin sitä hyvää etukyykkyasentoa ei vaan jaksa kovin kauan pitää yllä. Ja vaikka sitä jaksaskin, niin sitten tulee se kysymys, että onko se tarkoituksenmukaista taistella sen hyvän kyykkyasennon ylläpitämisen kanssa niin paljon, kun kuitenkin kysymys on alakroppaliikkeestä, tarkoitus on treenata jalkoja. Niin sen takia etukyykky ehdottomasti puoltaa paikkaa nimenomaan lyhyissä sarjoissa. Sitten toinen liike, joka erittäin hyvin mun mielestä sopii nimenomaan lyhyille sarjoille, voisi olla tankopenkki. Siinä tosin sitten noita poikkeuksia tonne suuntaan alkaa olemaan ehkä vähän useammin, mutta siitä huolimatta vähän kaikissa vapaalla painolla, vapaalla tangolla tehtävissä liikkeissä on se sama juttu, että ne vaatii aika paljon työtä, aika paljon keskittymistä joka toistoa sen takia, että saadaan myöskin tukilihakset pidettyä mukana siinä suorituksessa. Niin kuin tiedätte, niin tankopenkin, tukevan tankopenkkiasennon stabiloiminen vaatii aika paljon itsessään jo keskittymistä, aika paljon voimaa tukilihaksesta. Sen puoleen, jos me tehdään siinä hyvin pitkää sarjaa, niin sitten alkaa tulemaan jo niin kuin ajankohtaiseksi se kysymys, että olisiko se järkevämpi tehdä jossain vähän tuetummassa laitteessa tai eri välineillä. Mutta ihan kaikki isotkaan tankoliikkeet mun mielestäni ei ole ensisijaisesti niin kuin lyhyiden sarjojen heiniä, vaan esimerkiksi maastavedot, ihan tangollakin tehtävät, niin ne palvelee tarkoitustaan usein aika kivasti tuossa, etenkin niin kuin sanotaan 8-10 toiston välissä mun mielestä, niin ehkä tuo päälle tuon kympin niinkään. Jos 18 on tuntumassa, ei tarkoittaa sitä, että jos me tehdään vitosia, kutosia maastavedossa, niin siinä joudutaan käyttämään melko isoja rautoja. Se laittaa pahimmillaan melko paljon rasitusta väärällä tavalla alaselkään. Ei tarkoita, että automaattisesti hajottaisi alaselkään, mutta nimenomaan ne riskit kasvaa, kun meidän tangossa oleva raudan määrä kasvaa. Ja sen puoleen, kun me pidennetään pikkasen toistoaluetta, niin saadaan useimmiten se riski-tuottosuhde paremmalle mallille. Tässä totta kai on niitä poikkeuksia tohon suuntaan aika paljon enemmän jo. Esimerkiksi itse tällä hetkellä teen ohjelmasta maastavetoja siinä 6-7 toiston paikkeilla. Jos taas ajatellaan vähän sukulaisliikkeitä, vaikkapa selänojennuksia, reverse-hypereita, ehkä lantion nostoa, niin ne taas vois mennä, puhutaan niistä semmoisella yleistermillä kuin lonkanojennukset. Sitähän maastavetokin on, mutta ne sitten taas sopii erittäin hyvin mielestäni tuohon 10-12 väliin toistojen puolesta. Ja sen takia, että tuolla toistoalueella ne ei tarvitse ihan, ainakaan jokaista sarjaa, viedä aivan päätyyn asti. Ja me saadaan sitä aika hyvää rekrytointia vielä siellä aikaisvaiheessakin sarjaa. Jotenka meidän ei, me työstetään alaselkää joskus jopa ihan dynaamisella tavalla selänojennuksia esimerkiksi, niin meidän ei tarvitse viedä sitä pailuuden asti sitä, niitä sarjoja, vaan me voidaan jättää sinne vähän turvaväliä. Mutta samalla meidän ei myöskään kannata siitä ehkä liikkuu hirveästi tuonne alle 10 sarjaan, jossa taas meidän ihan vastuksen absoluuttinen määrä
alkaisi kasvamaan ehkä tarpeettoman paljon. Vaan me saadaan homma tehtyä tuollaisella 3x10-tyyppisellä treenillä erittäin hyvin nimenomaan tämmöisessä liikkeessä. No mikä sitten olisi semmoinen nimenomaan pitkien sarjojen liike? Ja jos ajatellaan vielä semmoisia vähän niin kuin perusliikkeitä, moninivelliikkeitä, niin hyvä kandidaatti sinne mun mielestäni niin kaikki jalkaprässit. Sanoisin jopa, että mitä pidempi sarja, sitä hauskeampi tehdä prässiä. Ihan vaan sen takia, että prässissä päästään aika helpoa näiden tukilihasten osalta. Eli meillä on aika mukava, tukeva asento siinä ilman liikaa puristamista, jolloin me voidaan keskittyä tekemään se liike aika epämukavaksi nimenomaan jaloille. Ja se taas monesti prässissä onnistuu parhaiten, kun me tehdään vähän pidempää sarjaa. Sanotaan, että joskus seikkailen kyllä prässeissä tonne 10-toista onkin tuntumaan, mutta kyllä tosi harvoin on laittanut alle 10 sarjaa siinä, puhumattakaan siitä, että tehtäisiin 5-18 jalkaprässissä. Tää saattaa kyllä aika paljon myöskin olla mieltymyskysymys mun tapauksessani, että laittakaa kommentteja, jos te tykkäätte prässiä nimenomaan tiukkoja ja lyhkäisiä sarjaa. Mitään periaatteessa syytä siinä mun mielestä, niin miksei näin voi tehdä, mutta mä koen ja aika moni muukin kokee sen, että prässi nimenomaan on pitkiä sarjoja, pitkissä sarjoissa parhaimmillaan. Ehkä poikkeuksena sellaiset oikein tiukat tiputussarjat, joissa tehdään ehkä 5-18 alkuun tosi raskaalla kuormaa, sen näkee strippataan heti ja sitten jatketaan siitä, niin semmonen voisi mennä oikein hyvin. Mutta jälleen korostan, että nämä on mun näkemyksiä ja lähtökohtaisia näkemyksiä, että näistä on neuvotteluvaraa. Jos palataan ihan sinne alkuun siihen mun ohjelmasuunnittelun perusteisiin, niin mulla on se ensimmäisenä kriteerinä se on se liikekategoria. Eli mulla on usein esimerkiksi rinnan tapauksessa, mulla on siellä jonkunnäköinen rintaliike tai rintapunnerus vähän täsmällisemmin, niin jos mulla on tämmöinen toistoalue, 8-12 toistoa, niin silloin aika usein valitsen siihen rintapunneruksi jonkunnäköisen käsipainopenkin. Itsehän tykkään käyttää käsipainopenkkiä nimenomaan tää raskaasta tasolla. Nyt puhutaan sitten taas yleisellä tasolla. Ja yleisellä tasolla törmään aika usein siihen, että henkilöllä ei vaan riitä vielä tukilihasten voima, yleisvoima tai ihan vaan ei ole liiket harjoiteltu riittävästi, jotta pääsisi tällä toistoalueella niillä raskaammilla käsäreillä luontevasti punnerusasentoon. Niin sen takia tämä kympin molemmin puolin liikkuvat sarjapituudet soveltuu nimenomaan käsipainon penkkipunneruksi, vinopenkkiin tai tasapenkkiin usein paremmin. Eli saadaan vielä kohtuullisen raskas paino, mutta semmoinen paino kuitenkin, jolla päästään järkevästi siihen alkuasentoon. Ja samaten voidaan vielä jättää sarjat pikkasen vajaaksi niin, että päästään omiin voimiin sieltä poiskin ilman, että tarvitsee heittää joka sarja käsäreet lattialla tai hankkia varmistajia tai muita säätöjä. Sitten taas rinnan tapauksessa punneruskoneet kattaa aika hyvin tarpeet tuolla pidempien sarjojen päässä. Ei kaikennäköiset vipuvarsit, punnerustyyppiset ratkaisut sopii tonne, etenkin just näistä mainituista syistä. Eli siellä voidaan sitten, ja siellä pitää treenata failuuden asti, se on laitteella aina helpompaa. Ei ole sitä varmistusongelmaa, ei ole sitä käsäreiden dumppaamisongelmaa. Ja sitten kun ruvetaan tuolla vastusalueella hieromaan klustereita aika usein, niin koneet on siinä hommassa aina omia. Yksi sellainen laajempi liikekategoria, joka tippuu herkästi tuonne plus 12 tontille, olisi eristävät liikkeet. Etenkin sellaisessa tapauksessa, että kyseinen eristävä liike tai kyseinen lihasryhmä, sen treenaaminen on tälle henkilölle heikkous. Silloin usein hyödytään siitä, että tehdään vähän pidempiä sarjoja. Ihan vaan sillä perusteella, että saadaan siihen hankalasti treenautuvaan, hankalasti treenin vastaavaan lihakseen vaan parempi treenituntuma, joka kyllä jossain määrin vaikuttaa siihen, miten se sen treeniin vastaa. Jos puhutaan eristävistä liikkeistä semmoiselle lihasryhmälle, joka tällä henkilöllä vastaa treeniin hyvin, esimerkiksi mun tapauksessa kädet, niin mielellään laitan sen vähän lyhkäisemmillekin sarjalle tuohon kympin tuntumaan. Käsien tapauksessa saatan joskus hauiskäännössä puikuilla tuonne ihan 6-18 onkin asti. Varsinkin jos on jonkinlainen pudotussarja kyseessä ja se niin kuin ensimmäinen aktivointisarja siinä. Tämä on yksi selkeä muuttuja tässä yhteydessä kyllä, että jos puhutaan niin kuin nimenomaan niiden hankalien lihasten treenaamisesta, niin se tahtoo siirtää sarjapituuksia tonne ihan moninivelliikkeissäkin. Eli jos meillä on hankaluuksia saada tuohon rintaan tatsia penkkipunneruksilla, niin kyllä niin kuin vitosilla on aika hankala sitä niin kuin lähteä harjoittelemaan. Et saattaa sit, kun me ollaan tuolla hierottu kympin tuntumassa vähän aikaa, niin sen jälkeen taito aktiivilla rintaa myöskin lyhyemmissä sarjoissa paranee, jolloin voidaan sit siirtyä siihen. Et esimerkiksi itselläni, kun on rinta ollut aina helppo treenata, aina helposti kehittyvä, niin mä esimerkiksi tällä hetkellä teen vitosia, jopa nelosia paikoitellen penkkipunneruksessa, saadaan todella hyvän treenituntuman niillä, mutta semmoinen henkilö, kenellä se ei ole koskaan ollut luonteva, niin ei varmasti toimi kovin hyvin hänelle.
ylipäätään pitkissä sarjoista hyötyy aika monet sellaiset liikkeet, joissa on hyvin lyhyt liikerata. Puhutaan nyt vaikkapa kohautuksista nyt ennen kaikkea. Tässä ei paljon ole sitä rommia, taikka ihan pohjenousut. Pohjenousut tosi tässä suhteessa on nykyään mun mielestäni aika selkeä poikkeus, koska tykkään itse treenata ja tykkään laittaa näitä ohjelmia hyvin usein myöskin tänne lyhyen päähän. Ihan siitä syystä, että pohkeiden treenaaminen se on todella teknistä ja todella veemäistä. Eli siihen jokaisen toistoon pitää keskittyä tosi hyvin. Ja sitten kun aletaan tekemään pohkeita todella pitkillä sarjoilla, niin se hapotus siinä kohdelihaksessa ja se treenin tuntuminen niin ilkeältä on sellainen muuttuja siinä, joka alkaa sitä keskittymistä jossain kohtaa leikkaamaan aika radikaalisti. Jotenka koen useimmiten hyväksi sen, että laitetaan pohkeet tonne niin vähän voimasarjoille. Pyritään vaan tekemään lyhyttä ja progressiivista treeniä niille. Eli pystyy keskittymään silloin jokaisen toistoon paremmin. Ja ne ei tunnu ihan niin ilkeältä kuin tehdä tosi tosi pitki hapottavia sarjoja. Tuolla päässä kun tehdään pohkeita, niin aika usein hoidan klustereilla sen homman. Ihan siitä syystä, ettei tarvitse tosiaan tehdä 4-25 mittaista sarjaa. Vipparit olkapäille selkeästi pitkiä sarjoja ja toimintaa. Tosin itse tykkään työstää niitä tuolla 10-toiston ympäristössä olevan alueella, mutta ihan taas siitä syystä, että olkapäät mulle aika lailla vahvuus, tykkään tehdä niin, tuossa saan hyvän treenitatsin niihin tekemällä vähän lyhyempääkin sarjaa, niin on vähän vaihtoehtoja enemmän. Mutta jos olkapäät ei ole vahvuus, on vaikea saada vipareva sinne kunnon tatsiin, niin turhaan niittomasti sen kymppisarja lähtee hiarmaan, vaan silloin tehdään selkeästi pidempiä mieluummin. Lisätään nyt selkeyden nimessä vielä tänne isot vapaapainoliikkeet tänne lyhyitten sarjojen kategoriaan, mutta näillä edellä mainitulla poikkeuksilla ne mielessä pitäen. Mulla onkaan sellaisia liikkeitä mielessä, jotka ehkä kattaa kaksi eri kategoria aika kivasti. Otetaan esimerkiksi vapaat soutuliikkeet, alataajat, tankokulmasoutut, medoussoutut, jne. Ne sopii mun aika laajalle alueelle tonne niin viidestä tusinaan toistoon asti aika hyvin. Sitten jos ajatellaan erilaisia tuettuja kyykkyjä, kaikki smith-kyykky, häkkyykky, erinäiset vipukyykkykoneet, ne sitten taas sopii mun mielestäni tänne erittäin hyvin, eli aina 18 sitten, ties miten pitkään. Mutta jos menee oikein ultra pitkään sarjaan, ainakin 20-30 toistoon, niin sen mä mieluusti hoidan prässissä ihan senkin takia, mikä onnistui mainita siinä, että prässissähän meidän pää pysyy aika lailla paikalla, ja se on tosi pitkässä sarjassa aika lailla ratkaiseva mukavuustekijä monesti. Eli se, miten paljon esimerkiksi aiheuttaa vaikka pahoinvointia siinä, kun sun massakeskipiste koko ajan liikkuu sen sarjan aikana joka toista, että prässissähän massakeskipiste ei liiku, kun se on kiinni siinä penkissä, eli ainoastaan jalkojen työhön pääsee keskittymään. No olisiko joku sellainen esimerkki liikkeestä, joka olisi aika tunnoton eri toistoalueet, jota voisi sijoitella aika vapaasti minne tahansa? No, ehkä yksi semmoinen voisi olla ihan takakyykky, mutta ehkä aika isoilla varauksilla kuitenkin, etenkin kun ruvetaan sovittelemaan tuonne pidempiin sarjoihin. Eli takakyykys kuitenkin, meillä on se, kun meillä on tanko niskassa, me voidaan toistojen välissä hieman lepuutella sekä jalkoja että tukilihaksia. Eli sen puolesta me voidaan se tankoa pitää niskassa hyvinkin pitkiä aikoja ja tehdä sen mukaisesti aika pitkiä sarjoja, josta puhuttaisiin tehdä takakyykkyä jatkuvalla jännityksellä, niin silloin se kyllä aika vahvasti painottuu tuonne alle 10 sarjoihin. Mutta esimerkiksi klassinen Widowmaker jalkatreeni, eli takakyykkyä 20 toiston mittainen restpausesarja. No, ei ole mitään kahden kivantutustreeniä, mutta kyllä se monella on toiminut jalkojen kasvatukseen oikein hyvin, ja kyllä se takakyykyllä on ihan mahdollista toteuttaa, kun sitten taas vastaavasti etukyykyllä se olisi aika mahdoton. Eli takakyykky kyllä menee tonnekin, mutta silloin kannattaa sitten tietää vähän mitä on tekemässä, olla aika varma siitä. Ja kyllä se mun ohjelmissa se takakyykkikin tahtoo painottua tänne lyhyemmille, pääosin alle 10 sarjoille. Eli jos meillä olisi vaikka sellainen tilanne, että tarvittaisiin eturesipainotteinen alakroppaliike, jossa toistoalue olisi 12-15, niin kyllä mä herkästi alan katselemaan silloin häkkyykyn tai smith-kyykyn tai kyykkylaitteiden suuntaan. Ihan vaan jälleen sen riskituottosuhteen takia. Mutta tältä pohjalta voi liikevalintoja lähestyä siinä kohtaa, kun ohjelmasuunnittelussa pääsee hauskaan vaiheeseen asti, että liikevalintojen aika on koittanut. Ei mulla muuta tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli teille jotain ajatuksia, hyötyä. Kiitoksia katsomista, kiitoksia tilaamista, kiitoksia kommentoineista. Jatketaan ensi kerralla eri aiheella. Siihen asti
Kuulemiin.